No niin, minun nimi on Keijo Baltzar ja olen elämällä ja valolla työsuhteessa ja mun työtehtäviin kuuluu olla tämmöinen tapahtumakoordinaattori. Mitä Elämä ja valo sitten on, niin se on sellainen romanijärjestö, joka on perustettu 1964 tuolla Jyväskylän Vihtavuoressa ja siinä on ollut alkuperäisperustajia Vapaakirkosta, Helluntaista ja Baptistista. Ja siinä on ollut romaneita sekä valtaväestöön kuuluvia ihmisiä. Ja miksi tämmöinen yhdistys on sitten perustettu, niin se on perustettu siihen tarpeeseen, että halutaan viedä evankeliumia Suomen romaneille ja siellä oli tällainen näky, josta muun muassa edesmennyt vapaakirkollinen Juhani Erikssoni kertoi, että heillä on näkynä voittaa Suomen kaikki romanit Jeesukselle. Ja jos ajatellaan näkyä ja sitä, että miten se on toteutunut, no kaikkia Suomen romaneita ei ole voitettu Jeesukselle, mutta lähestulkoon kaikki Suomen romanit on kuullut evankeliumin tavalla tai toisella. Ja Elämä ja valo on ollut siinä yhtenä suurena osatekijänä siitä, että romanit on kuullut evankeliumin. Ja mitä nyt tänä päivänä Elämä ja valo tekee, niin on tämä kotilähetystyö, joka on tehty myöskin jo sit ihan sieltä 1964 vuodesta asti. Eli tämä ei ole mikään uusi työmuoto, vaan nyt ollaan niinku päästy eteenpäin ja kehittämään tätä työtä. No nyt ollaan sitten täällä Kauhajoella ja täällä on alkanut kotilähetystyöviikko. Ja Elämä ja valo järjestää tämän kotilähetystyöviikon aina yhdessä paikallisseurakunnan kanssa. Ja me suunnitellaan yhdessä paikallisten romaneiden kanssa tätä työtä ja seurakunnan työntekijöiden kanssa hyvin tarkkaan ja harkitusti pitkälti ennen tapahtuman H-hetkeä. Mitä sitten kotilähetystyö sisältää? No, me käydään ja vieraillaan romanikodeissa ja kerrotaan ihan asioita, keskustellaan, kuulumisia kuunnellaan ja ihan tämmöistä tavallista kanssakäymistä. Että vaikka me tehdään ihmisinä elämässä virheitä ja epäonnistutaan monissakin asioissa, mutta Jumalan rakkaus on kuitenkin ihmistä kohtaan semmoinen, että se riittää niin kuin se anteeksianto ja se armo meitä kohtaan. Ja vaikka me epäonnistutaan kuinka, niin Jumala silti niin kuin kutsuu meitä palaamaan yhteyteensä. Ja Jumala ei kato niitä meidän tehtyjä syntejä, mitä me ollaan tehty, ja se Jumala antaa niin kuin anteeksi kaikki meidän synnit. Ja kuitenkin Jumala niin kuin vetää ja haluaa niin kuin, että ihminen uudistuu ja uudistaa matkaliiton hänen kanssaan. Miksi kotilähetystyö sit on niin tällä hetkellä se työmuoto, mitä me halutaan tehdä? No, kotilähetystyössä me on helppo lähestyä koko perhettä. Ja tuolla kodissa niin ihminen on niin kuin sanotaan omalla alueellaan ja sen on helppo siellä toimia ja puhua ja keskittyä asioihin ja siellä ei ole mitään sellaisia esteitä sitten toimia ja keskustella. Ja me ollaan nähty tämä kaikista tehokkaimmaksi tällä hetkellä saavuttaa sitten romaneita ja kun on keskusteltu siinä ihan normaali asioita, kuulumisia ja kaikkia, mitä nyt sitten onkaan, niin sen jälkeen asiat vaan, ne luonnollisesti siirtyy hengellisiin keskusteluihin ja käydään vähän läpi sitten, että mitä evankeliumi on ja miksi me ollaan liikkeellä ja halutaan kertoa tätä muutostarinaa, mitä me ollaan itse koettu. Ja tuolla kodeissa niin ihmiset on älyttömän vastaanottavia. Tässä on tämä lehti ja sitten on, tuossa on tuo kokouskutsu, siinä on eri nuo tilaisuudet. Ota ja tuu sunnuntaina tuonne tilaisuuteen mukaan. Meillä on Ari ollut tapana kysyä aina, kun ollaan tälleen käymässä, niin saanko vähän rukoilla ja siunata teitä tässä. Ja jos Viljo rukoillaan tässä ja rukoillaan Arille, että tulisi sellainen mieli niin kuin uudistua, että Jumala vaikuttaisi no, siinä, kun uskossa on kuitenkin ollut. Rukoile, Viljo. Herra, me kiitämme, että tässä yksi semmoinen, mikä meillä on, niin seurakunnan tilaisuudet sitten aina on, että jos ollaan niin kuin täälläkin Kauhajoella nyt oltiin, niin meillä oli eilen rukousillassa tilaisuus ja se sinne kokoontui noin, oli siellä varmaan 30 romania siellä kokouksessa ja sitten seurakuntaväki muuten. No niin, Jumala armoa ja rauhaa.
Raamatun lehdiltä kun lukee Jumalan nimistä, niin yksi Jumalan nimi on tällainen, että hän on läsnä oleva. Ja voit tänään olla 100% varma, että se Jumala, joka Raamatun lehdillä ilmoittaa Jeesuksesta Kristuksesta, on tänään läsnä. Ja se on jotain valtavan suurta. Se on jotain sellaista, että tänään voi tapahtua väkeviä tekoja, kun tämä Jumala, joka on iankaikkisesti kaikki luonut, tulee meidän keskuuteemme. Me olemme syntisiä, me olemme epäuskoisia, mutta Jumala tahtoo kohdata meitä. Tuoda, Herra, jokaisen sielun, Herra, joka tässä pitäjässä asuu, Jumala. Sinä tunnet jokaisen sielun, Herra, tunnet kodit, tunnet perheet. Herra, sinä tunnet nuorison, Herra. Sinä tunnet, Herra, aikuiset ja vanhukset, Jumala, jotka elävät, Herra. Herra, kiitosta siunaat, Herra, nuorisot tässä kaupungissa, Herra, siunaa koulut, Herra. Kiitos, että avaat sellaisia ovia, Jumala, mistä, Herra, sinun joukkosi saavat kulkea, Herra. Edeltä, Herra, valmistettuin tekoihin, Jumala. Herra, ja pitämään, Herra, evankeliumin sanomaa esillä. Herra, kiitos, että siunaat Kauhajokia kasvoisi edessä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, että sinun uudeksi tekevä voimasi, Pyhä Henki, Herra, on läsnä tämän seurakunnan keskellä, Jeesus. Kiitos, että me saamme... Jumalan rakkaus on jotain niin suurta, että evankeliumi ja hänen armonsa mahdollistaa pelastuksen ihmiselle. Jumalan sana, Raamattu, se on totuuden sana, mutta se on myöskin, ja se on myöskin rakkauskirje sinulle. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän lähetti ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin tänään Jumala haluaa sanansa kautta, Pyhän Henkensä kautta vetää sua takaisin siihen yhteyteen ja tehdä tuon Jumal-yhteyden, tuon yhteisen taipaleen elvyttää. Hän haluaa tuoda sinne sun erämaan keskelle, hän haluaa tuoda kaivon, josta sinä saat ammentaa elävää vettä. Tätä kotilähetysviikkoa silleen järjestetään, että me tarjotaan seurakunnille, otetaan seurakuntiin yhteyttä puhelimitse ja kerrotaan, että tämmöinen mahdollisuus on tavoittaa teidän paikkakunnan romanit. Ja sen jälkeen mä laitan sähköpostia tai meidän työntekijät laittaa sähköpostia, jossa tämä avastaan tämä viikko, että mitä siinä tapahtuu. Ja täytyy sanoa näin, että myöskin sitten on seurakuntien puolesta otettu yhteyttä, että haluavat tällaista kotilähetysviikkoa tai sitten muuten elämää ja valotapahtumaa. No sanotaan, että esimerkiksi tämä Kauhajoen kotilähetysviikko, mikä nyt on, niin mä arvioin, että tullaan varmaan tavoittaa liki 40 perhettä ihan tällaista niin kuin kotikäynnillä. Mutta meillä on täällä silleen, että on 3 ryhmää, jotka kiertää. On nuorille tarkoitettua, jotka tavoittaa nuoria, ja sitten on keski-ikäisiä, ja sitten on myöskin vanhemmille ihmisille, että kaikki halutaan niin kuin huomioida. Mua kosketti silloin joskus aikoinaan, kun mä katsoin Elämää valo-ohjelmaa, jossa todistettiin, että meille tuotiin kotiin sanoma Elämää valo toi ja pelastuksen. Niin se jollakin tavalla kosketti mua, ja nyt kun tänne mä tiesin, että tänne Kauhajoella on tulossa tämä Elämää valo-viikko ja tämä kotilähetysviikko, ja pyydettiin mua mukaan, niin hyvin mielellään koin sen, että olisi kiva lähteä mukaan katselemaan ja vähän opiskelemaan ja viemään sitä sanomaa sinne koteihin. No kyllä mä itse näen niin kotilähetystyön niin tosi hyvänä ja näen toimivana työkaluna sen. Ja on ihmisiä semmoisia, jotka on ehkä vähän niin väsynyt ja masentuneet ja jäänyt jostain syystä pois seurakunnan keskeltä. Niin tämä on hyvä asia sillä tavalla mennä sinne koteihin viemään sitä sanomaa ja tavallaan niin uudistaa niiden ihmisten uskoa. Ja itse mun rukous on ollut tämän viikon aikana, että voisi kulkea niissä Jumalan edeltä valmistetuissa teoissa. Että Jumalan maailmasta on järjestää sellaisia tilanteita, että saisi tulla sinne paikkaan, missä ihmiset todella odottaa, että Jumala ilmestyy niiden elämään. Ja voisi olla vaan välikätenä tuomassa sitä sanomaa, onko sitten sävelivin tai laulun kautta tai jos ei muuta, niin ainakin rukoilee, että jää jonkun näköinen semmoinen kylvämisen siemen noiden ihmisten elämään. Ja
ennen kaikkea sitä, että ne myös näkee se, että uskovat elää arjessa myös sitä uskoa, että ei vaan pelkästään saarnan pöntössä tai jossain seurakunnassa, vaan meillä riittää se rakkaus ihan tänne arjen keskelle asti. Noissa kodeissa, kun me rukoillaan, niin siellä voi niin kuin kokea ja aistia sen, että nyt ihmiset sai avun juuri oikeaan aikaan ja oikeassa hetkessä. Jeesus haluaa sulle sanoa, että se ei unohtanut sua. Ja kaikki nämä vuodet ja kaikki tilanteet, missä sä oot ollutkin, niin hän odottaa sun avosydämme, että sä käännyt hänen puolensa takaisin. Hän on suunnitelma sun elämääsi ja tahtoo yhteyden sun kanssa uudestaan solmittua. Jos nämä minusta nämä ajatukset on, niin väistyykö, mutta jos ne Jumalasta on, niin ota vastaan ne asioita. Ja 6-vuotiaana sitten mä menin pyhäkouluun, jossa mä koin itteni maailman syntisemmäksi mieheksi tai pojaksi oikeastaan. Eikä hirveästi ollut syntiä tehty siihen mennessä, mutta koin kuitenkin syntiseksi sitten. Mä siellä tein lupaukset, että Jeesus, mä haluan olla sun palvelija. Mutta 17 vuotta meni tuosta lupauksesta ennen kuin se toteutui sitten. Ja sen 17 vuoden aikana niin kävi monta elämän semmoista vaikeaa tilannetta läpi. Ja sitten lopuksi mä istuin semmoisessa rappusilla Eskilstunassa, semmoinen paikka kuin APF. Istuin semmoisessa rappusilla ja mietin elämän päiviä ja elämän tilanteita, että olin tosi pettynyt nuori 23-vuotias ja mietin, että ei tällä elämällä ole minkäännäköistä arvoa eikä tarkoitusta. Ja sitten mä kuulin laulua sieltä torilta ja mä lähdin kiinnostuneena kulkemaan tuota toria pitkin. Kuului laulu, että ihminen noi pysähdy, Jeesus sua kutsuu. Ja mä lähdin sitä laulua pitkin kuuntelemaan ja mua vastaan tulee sitten eräs nainen ja alkaa jututtelemaan mua näin. Kyösti, että se lupauksen, minkä sä oot Jumalalle eränä päivänä lapsena antanut, niin Jumala vieläkin on sen lupauksen takana. Ja sitten sanoo, että kaikki nämä vuodet, vaikka sä oot epäillyt Jumalan niinku olemassaoloa enemmän tai vähemmän poissa, niin kaikki nämä vuodet Jumalan varjeleva käsi on lepännyt sen elämän yllä. Samassa mun elämässä lähti niinku silmien päällä alkoi tulemaan niinku semmoinen, tiedätkö, niinku elokuva. Ja missä mä kävin kaikki ne vaaratilanteet läpi, missä Jumala oli varjellut mua. Että kaikki autokolarit ja monet semmoiset tilanteet ja epäonnistuneet tilanteet, niin Jumala näytti ikään kuin valokuvalla sinne nopeinnistön filmillä, että kaikki ne vuodet Jumalan varjeleva käsi on lepännyt mun elämän yllä. Ja sitten tämä nainen saa jatkoa siihen sanomalle, että sä joudut 2 viikon sisällä elämän suurimpaa tilanteeseen. Sä joudut valinnan eteen. Jos sä valikoit vasempaa, niin Jumala ottaa varjelevan käy sun elämästä pois. Mutta jos sä astut sille oikealle tielle, sen Jumalan suunnitelmaa, niin Jumala tekee susta hänen palvelijansa. Ja tasan 2 viikkoa siitä profetiasta niin sanottu eteenpäin, niin mä joudun elämässä semmoisen tilanteeseen, että mä joudun elämän suurimpaa valintaa. Ja voin sanoa, että ei hirveästi sateenkaaria lentänyt taivaalta. Ja mun rukous oli siinä tilanteessa, että Jumala, jos sä oikeasti oot olemassa, tuu mun elämään, pelasta mut. Tässä nämä on kaikki, mitä mulla on jäljellä, niin ota mut tämmöisenä kuin mä oon. Ja sitten sanoi Jumalalle, että tehdään semmoinen sopimus, että päivääkään älä jätä mua yksinään kulkemaan. Ja tällä tiellä on nyt kohta 14 vuotta saanut olla ja ollut saanut olla monessakin asioissa, hienoissa asioissa. Ja on päiviä, joita olisin halunnut antaa pois, mutta sitten on päiviä, missä on kokenut tosissaan, että tämä on elämän parasta asiaa. Mutta armo on ollut joka päivä sama ja kuitenkin aina on jostain virtannut se voima niihin elämän tilanteeseen, että on jaksanut kulkea eteenpäin. Ja samaa mä uskon sunkin kohdalla, että niin kuin sä itse sanoit, että sä oot eräänä päivänä elämässä antanut Jumalalle ja Jumalan kohdalta se tavallaan se suhde ei ole mennyt poikki. Vähän avoin käsi odottaa vieläkin tällä tavalla sua vastaan, että no, tulepa pois nyt sieltä jo, että saa jatkaa siihen, mihin eräänä päivänä se tie päättyy ja mennä eteenpäin. Et sen takia me ollaan täällä sanoman kanssa ollaan liikkeellä täällä. Että meidän tarkoitus on tietysti on tulla muutenkin ihmisenä katsomaan kavereita, ystäviä ja sukulaisia ja tällä tavalla, mutta se päänsääntöinen tarkoitus on tulla kuitenkin Jumalan maailmasta tuomaan jotain sellaista, että on joku, joka vielä syvemmin välittää ja haluaa yhteyttä sinuun, kuin mitä me ihmiset pystytään koskaan tekemään. Ja se on Jeesus, joka tänäkin päivänä kolkuttelee sun ovelle ja tahtoo tulla sinne arjen keskelle ja uudestaan ikään kuin solmia sen sillan, mikä on poltettu takana, tavallaan se suhde haluaa uudestaan tulla ja solmia parsia takaisin yhteen sen sillan sun ja hänen väliltä, jotta ne voitte keskenään kokea semmoisen isän ja poika rakkauden. Jumala on rakastava isä. Hän ei meitä ajattele samalla tavalla joskus meidän maalliset vanhemmat, että hän on rakastava ja hänen kohdalta on syli auki ja se aina se vastuu siirtyy meille. Näin se on. Yleensä seurakunnat itse soittaa sitten ja pyytää ottaa yhteyttä Keijohon tai Tinohon, että
meillä olisi tämmöinen tarve seurakunnassa päästä kohtaamaan romaneita ja ne ei oikein välttämättä tiedä ja kuinka ja mitenkä, niin Elämä ja valo on niin kuin tämmöinen hyvä työkalu seurakunnalle saavuttaa sen paikkakunnan niin kuin romaneita ja ihmisiä. Että mutta sitten on myös silläkin tavalla voi olla, että kun nyt eri paikkakunnilla asuu romaneita ja sitä työtä ja tarvetta niin kuin tarvitaan, niin sitten voi olla niin, että Keijo vaikka ottaa itse yhteyttä johonkin seurakuntaan, että meillä olisi tämmöinen viikko teille tarjota, että ottako kiinnostuneita. Ja sitten sitä lähdetään niin kuin yhdessä sitten työstähän ja tekehän sen paikallisen seurakunnan kanssa. Tämä varmaan voi olla vähän oudompi tämä. Tai mä en tiedä mistä se on, mistä mä en tiedä mistä se on. Kaikki ruokaa. No, on pitkä soi. Tiedä en jos kuulet lainkaan. Oi, tää on tästä piirretystä. Joo. Tästä... Niin, otta sitä mennä kellossa. Yksinäisiin. Kato vähän tätä. Oi, tää on hieno. Olen hylkiö ja köyhä. Ja yksin vietin yön. Silti katson sua ja mietin. Ehkä oot sä yksin myös. Mies. Ahaa. Jos rahaa saa, jos maineen saa, jos loiston saisin ja myös... Jos voidaan rehti, niin mitä mulla on ollut pitkään aikaa, niin mulla ei ole ollut kiinnostusta uskon asioihin pitkään aikaa. Mulla ei oikeastaan niinku hetkautakaan mikään. Ja sitten mulla on oikeasti tullut, jos mä oon mä oon nyt rehti. Niin kuin monta kertaa on niin kuin ajatellut tällaisiakin, tai tullut. Että onko se kuule vain niin sitten, kun tästä ajasta lähdetään. Ja sut lyödään tonne maatumoon, niin se on that shit. Niin. Mulla on tullut tällaisia niin kuin, ajatuksia. Niin. Joo. Ja sitten se, että mä oon monta kertaa niin kuin miettinyt sitä ja ajatellut, että... No mä en oo nähnyt enkä... Mä oon kuullut vain, kun Jumala toimii ja näin ympäri maailmaa. Mä silti uskon, haluan uskoa niin kuin Jumala, en mä niin kuin sitä meinaa. Kyllä, kyllä. Se, että ei tule koskaan sellaista, niin kuin, kun koko ajan tapahtuu nyt pahaa. Mä tiedän, että on lopun aika, sallitaan kaikkea, mutta ei ole koskaan tullut sitä, että niin kuin lähipiiriskään tai näin, että no, Jumala teki noin kovan ihminen. Joo. Että näyttäisi joskus maailmalle sen kaikille ihmisille. Joo, joo. Kyllä se totta. Joo, joo. Mä silti haluan uskoa Jumalaa, mutta ei ole tällaista niin. Niin tää on niinku mun... Niin, niin. Tää on nyt inhimillistä. Kyllä, totta kai. Ei, no on ihan... Mutta mulla on pitkään aikaan tuollaista. Onko se vain sitten niin, että se on siinä? Niin. No siinä vähän tietysti on sitä epäuskoakin välillä tuleekin ja silti mä haluan uskoa Jumalaa. Kyllä, kyllä, kyllä. Että kun Jeesuksenkin aikana oli niitä ihmisiä, jotka halusi niinku merkkiä. Ne kysy merkkiä. Joo. Ja Jeesus vastaakin sitten, että no ei teille anneta mitään muuta kuin se Joonan merkki. Eli kun se oli sen vesiperon sisällä sen 3 päivät, ei ole mitään muuta merkkiä. Ja ehkä se on meillekin se vastaus. Se on se kiva nähdä. Ja sitten kun onhan niitä vissiin tapahtunut kaikkia niinku näitä kaikenmoisia ihmeitä. Missä ne on niinku sitten? Kun ei ole enää kuullut pitkään aikaan missään. Ja se oli niin valtava kokemus, kun tulit ensimmäisen kerran. Sen mä kyllä muistan, että se oli valtava. Niin. Joo. Mutta kyllä mä oon nyt sen... Totta kai mä tiedän, että eihän sehän on hetkellisiä sellaiset tunteiden tulla, että kyllä se järjellä pitää sitten tulla ja
kun tulee, niin tekee täyttä totta Jumalan kanssa. Niin. Suurin ihme on se, kun ihminen tulee uskoon. Mm. Että juoppo alkaa juomasta, varastaja ei enää varasta. Mm. Niin se on kuitenkin se suuri ihme, mikä me täällä niinku nähdään ja yleisesti. Niin, aivan. En mä niinku itse sitä niinku nyt odota, että mitä me teemme. Mä vaan niinku sitä niinku meinaan, että olisi mukava nähdä ja kuulla maailmalla, että on tapahtunut valtava, niin sellainen iso juttu. Että kyllä. Niinku ihmiset, kyllä se Jumala on totta. Niin on nähnyt omassa elämässä niitä, että mitä oikeasti se Jumala on tehnyt. Mm. Se, että sä oot niinku oikeasti kokenut sen vastaan. Niin, kyllä. Se niinku, no sekin kun saitkin edes tulit uskoon, niin siinä tuli joku sellainen niinku niin valtava tunne, mutta sitten se tunne vaan meni. Niin meni, joo. Mutta niinku se, että sitten pitää muistaa sitten, että mitä se Jumala teki, kuinka se kohtasi sun. Mm. Että onko se ollut vaan sun tunnetta, vai onko se ollut oikeasti sitä, että aivan. Se niinku... Niin siinäkin on vastaus, että onko se totta vai ei. Niin. Mm. Joo, Herra, todella me kiitetään siitä, että saamme, Herra, tänä päivänä olla, Herra, tässä kodissa, Herra. Ja Herra, olemme saaneet, Herra, keskustella ja nyt saamme rukoilla ja pyytää Jumalaa, että Herra, sä jäät siunaamaan tätä kotia ja tätä perhettä. Kiitos, Herra, siitä, että Herra, saakoon evankeliumin sanoma, Herra, syttyä, Herra, Juhan sydämessä, Herra, todelliseksi ja eläväksi, Herra, kun se päivä ja hetki, Herra, koittaa. Ja kiitos siitä, että saamme, Herra, rukouksin kantaa, Herra, toinen toisiamme, Jumala, sun eteesi, Herra. Kiitos, että siunaat, Herra, perheen päänä, Herra, isänä, Herra, ja Herra. Kotikäyneillä niin ihmisiä tulee uskoon ja... Niin kuin mä sanoin, että me tavoitetaan noin 500 ihmistä niin kuin vuodessa, että en puhunut tuosta 500 taloutta, vaan 500 ihmistä tavoitetaan. Ja on niitä hetkiä, jolloin ihmisiä tulee uskoa ja saadaan rukoilla ja julistaa synnit anteeksi. Jotkut tulee ihan ensi kertaa uskoon ja sitten on näitä, jotka haluaa niin kuin uudistua. Ja mikä myöskin sitten on tärkeää, että me halutaan niitä ihmisiä myöskin tavoittaa, jotka on uskossa, mutta on jostain syystä sitten jäänyt pois seurakuntayhteydestä. Ja tämmöisiin koteihin me halutaan ja useimmiten otetaan sitten seurakunnan työntekijä mukaan, että tämä seurakunnan työntekijä tulee ja haluaa tavoittaa tämän oman seurakunnan jäsenensä ja kutsua takaisin siihen seurakuntayhteyteen, mikä on älyttömän tärkeä sitten kuitenkin. Että kun seurakunnat rupesivat aukeamaan tämän koronan jälkeen, niin seurakunnan paimen, uusi paimen, joka ei ollut vielä nähnyt tai tavannut sitten näitä paikallisia romaneita vielä oman seurakuntansa jäsenenä, niin hän halusi lähteä mukaan käymään noissa kodeissa ja nimenomaan tavoittamaan ne seurakunnan jäsenet. Se yllätys on niin kuin suuri, kun seurakunnan pastori tulee romani kotiin ja siihen ovelle, soittaa ovikella ja seurakunta... Lainen ihminen näkee, että hei, meidän seurakunnan pastori tuli meille käymään. Mä oon ollut semmoisissa tilanteissa, jossa seurakunnan pastori tulee tämmöiseen romanikotiin ja tää henkilö aukaisee sitten oven siinä ja kun näkee sen pastori, niin hän purskahtaa itkuun. Ja me mietittiin heti, katsottiin sen pastorin kanssa toisiamme silmiin, että mitä tapahtuu. Niin kun se selvisi vähän siitä itkun puuskasta, niin se nainen, että hän ei ikinä uskonut, että seurakunnan pastori tulee heidän kotiin. Että se on niin valtava iso asia, kun mennään me sitten niin kuin elämän ja valon työntekijöinä tai uskovina yleensäkin toisten kotia käymään ja tervehtimään ja rukoilemaan ja vaihtamaan kuulumisia. Mutta varsinkin kun sit seurakunnan pastori menee, niin se on iso juttu. Jokaista ihmistä Jumala on rakastanut, on se sitten tumma ihoinen tai vähän vaaleampi ihoinen, mutta Jumala on niin paljon rakastanut häntä, että hän antoi oman poikansa jopa Kandekojen hoviherran edestä. Täällä nämä kohopinnat kaikki. Niin ja aina se tuo hätänäköjään keinot sitten keksii kuitenkin. Että. Joo. Se on niin mahtavaa, kun Jumala on antanut ihmiselle järeen ja ymmärryksen, että se voi käyttää sitä. Vai että saa liimata. Niin. Just. Eihän se vaan jää se maalin pinta sit siihen, jos sä väät ylis. Ei pitäisi jää. Älä vielä leipi. Älä kiinni. Joo. Ei kuulu. Ei, toiselle puolelle. Ei tarvitse.
Otakin toisa puolelle. Toisa puolelle. Ei, sitä kääntää vaan. Ai jaa. Mä vaan tulin toi tästä eteen. Ei. Mä näytän kuinka tää onko toimii ikään yksi. Sä kärry vaan. Kärryn taakse sitten tuo. No niin, sitten me ei tule. Ei vaan. Tää. Ota kiinni tuolta puolelle. Sehän on aamu ennen kuin tämä vene on kyyvissä. Vähän pidät kiinni. Vete varaa ja huuhu! Mä ottaa kohta, kun mä nostan sen. Hä? Mitä sitten sä hukut? Mitä sitten ei, sä huuhuit? Mä oon ihan huippuimani. Ei mun saa. Olisin pannut heti sen kiinni, jota päräytetty. Olis ajettu kyytiksi. Niin mihinkä meinaat on mennä näin kylmällä ilman? Ristiin. Nyt on paras kala. No, lähetysviikko on myöskin tämmöistä ja mulla tulee niin kuin tässä mieleen tästä tapahtumasta ja koko tästä touhusta siitä, että miten Jumala kutsuu kaikenlaisia ihmisiä. Ja tästä veneestä ja perämoottorista ja nyt kun Leifi sanoi, että hän menee kalalle, niin Jeesus kutsuu myöskin kalastajia seuraamaan itseensä. Ja Leifi, kun mä kuulin, että sä oot ollut uskossa joskus aikaisemmin, eikö? Ja nyt kun on niin kuin se tilanne, että et oo. Niin. Joo. Että niinku ei usko niinku yhtään mitään. Etkö usko yhtään mitään? Ei kun mietin vaan sitä, kun kysyin äsken sulta sitä myöskin, että onko sulla pelastusliivit tähän veneeseen ja sanoit, että on. Ja se on hyvä, että jos joutuu veden varaan, kato, niin ei ainakaan huku sitten, on joku mihin niinku turvautua ja pelastaa. Totta. Niin, tosiasioita ei voi kieltää. Ei, ei mutta se ei ole silti niin ihan yksinkertaista. Se on ihminen itse, kun tekee monimutkaisesti. Niin, se on. Jumala on tehnyt, Jeesus on tehnyt niin kuin yksinkertaiseksi pelastuksen. Raamattu sanoo näinkin, että joka syntinsä hylkää ja tunnustaa, saa armoa. Mutta hei, tuossa sunnuntaina on tuossa seurakunnassa kokous. Niin tulkaa siihen porukalla siihen kokoukseen mukaan. Ja sinne tulee tuo länkkäri Kyösti puhumaan ja Porista tulee sitten musiikkivoimia siihen, se Tamara. Ja sitten Allu tulee siihen kanssa. Joo. Tulkaa siihen mukaan. Sitä voi lähteä kuuntelemaan. Neljä vuotta varmaan. Joo. En muista, ihan ei tarkalleen muista. Joo. Mut suurin piirtein. Joo. Mä olin kanssa jossain vaiheessa elämässä, niin tuli tämmönen lankeemus. Ja se kesti kanssa niin kuin varmaan liki 10 vuotta mun kohdalla se lankeemus. Ja koko ajan silti niin kuin mä periaatteessa olin uskossa, vaikka mun teot ja puheet ja kaikki muu oli ihan jotain muuta, mutta se Jumalan hyvyys, mikä oli joskus tullut, niin se ei jättänyt niinku rauhaa. Ja ihminen niinku omisti, vähän petti niinku itteensä, että on niinku uskossa, vaikka ei nyt ollutkaan sitten sillä tavalla. Mutta sitten mä huomasin sen, että mitä pisemmälle niinku tää jatkuu tää lankeemuksessa oleminen, niin se vaikeammaksi käy niinku palata takaisin. Ja siinä vaiheessa jo tunteetkin pois pelistä, että ei ollut mitään tunnetta edes palata niin kuin takaisin. Mutta sitten niin kuin sisin ja järki ymmärrys sanoi, että täytyy tehdä niin kuin ratkaisu. Täytyy tietoisesti niin kuin palata sille tielle ja kun palaa sille tielle, niin Jumala on luvannut siinä auttaa ja viiä eteenpäin. Yksi hyvä puoli tässä lähetystyössä on se, että joka talossa saat syyä ja juua. Ja kahvi tulee tunnetuksi, eri maut tulee tunnetuksi. Mä join kerransa kotilähetysviikolla kahvia niin, että keskellä sitä viikkoa niin heräsin yöllä unesta siihen, kun siis unessa pyörrytti. Nousin ylös siitä ja kävelin 1,5 tuntia siinä miehen talossa ja tunsin, että ei ole kaikki niin kuin kohdallaan. Niin ensimmäinen ajatus, mikä mulle tuli sille, että pitikö tänne asti tulla kuolemaan ihmisten uuteen taloon? Mä olin siinä, mä ajattelin, että jos se nyt niin kuin lakkaisi tuo huimaaminen. Ja sitten jos mä kävin pitkälle, niin mua huimasi niin kuin enemmän. Joo. Mä herätin Lindemannin Kyösti siitä, niin se ei, mä en kerennyt niin kuin loppuun sanoa niitä sanoja, kun mä sanoin, että mennään sairaalaan, että mulla on niin kuin päässä tuntuu huonolta. Joo. Ja menin sinne joudun sairaalaan, niin 240 yläpaine, 170 alapaine. Oho. Ja siitä tiputukseen kuulee ja ne piti aamuun asti siellä ja sanoi, että nyt pitäisi lähteä kotiin. Mä sanoin, että meillä on työt vielä kesken täällä. Joo.
monesti tällä, kun kaaleitakin on paljon kokouksissa ja evankeliumia ollaan paljon kuultu, niin mulla nousee niin yksi semmoinen raamatun paikka mieleen, minkä mä haluan lukea tähän kohtaan. Se löytyy täältä evankeliumin Johanneksen mukaan ja jakeesta 5, tai luvusta 5 ja jakeesta 35. Siellä sanotaan näin, että hän oli palava ja loistava lamppu, mutta te tahdoitte ainoastaan hetken iloitella hänen valossansa. Mutta täällä sanotaan Hesekielin kirjassa 33 ja 31 eteenpäin, sanotaan näin, että he tulevat sinun luoksesi joukoittain, istuvat edessäsi minun kansanani ja kuuntelevat sinun sanojasi, mutta he eivät tee niiden mukaan. Sillä he osoittavat rakkautta suullansa, mutta heidän sydämensä kulkee väärän voiton perässä. Katso, sinä olet heille kuin rakkauslaulu, kauniisti laulettu ja hyvin soitettu. He sanojasi kyllä kuuntelevat, mutta ei tee niiden mukaan. Et se ei riitä, että ihminen kuulee sen ja tulee niin kuin nauttimaan tänne, vaan pitää ottaa vastaan se sana. Niin kuin Raamattu sanoo täällä toisessa kohtaa Jaakobin kirjassa, että sen tähden pankaa pois kaikki saastaisuus ja kaikkinainen pahuus ja ottakaa hiljaisuudella vastaan sana, joka on teihin istutettu ja joka voi teidän sielunne pelastaa. Et mun mielestä on hirveän vaarallista tulla tämmöisiä tilaisuuksia ja jättää tavallaan se ratkaisu niin kuin aina tekemättä. Mullakin oli etsikko aika ennen sitä, kun mä tein sen ratkaisun, niin oliko siitä 5 vuotta ennenpäin. Mulla oli etsikko aika, mä kävin tämmöisissä tilaisuuksissa ja mä koin valtavasti Pyhä Henki kosketti ja mä koin sen niin kuin Jumalan rakkauden. Se oli ihan käsi kosketeltava. Mutta mä en tehnyt ikinä sitä ratkaisua siinä, vaan mä nautin siitä, niin kuin tulin ja nautin siitä ilmapiiristä, Jumalan Hengen läsnäolosta, mutta mä aina pitkitin sitä, kunnes se päättyi se etsikoaika mun kohdalla ja meni pitkään 5 vuotta ja paljon ehdin tuhoa omaa elämääni siinä aikana, mutta kiitos Jumalalle, että mä sain sitten myöhemmin tehdä sen ratkaisun, enkä päivääkään ole katunut. Että sanotaan näin, että monia vaiheita mahtuu ihmisen elämään ja vaikeuksia on paljon, mutta se sisäinen lepo ja rauha, mikä Jumala antaa. Niin kuin Jeesus sanoi, että en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Minun rauhani, sen minä jätän teille. Ja se on kuitenkin se, mitä ihminen aina etsii täällä maailmassa. Sisäinen lepo ja se rauha ja elämän tarkoitus. Ja uskos ollessa on sen saanut kokea, että kun Jumala tahtoo koko sydämesti palvella, niin kyllä hän pitää huolen. Tilanteet voi joskus näyttää, mitä näyttää, mutta Jumala on kaiken yläpuolella. Ja tahdon rohkaista, jos joku täällä kamppailee sillä, että kannattaako tuo, ja niin anna Jumalalle mahdollisuus kokeile tätä, ja kyllä Jumala tekee sen työn. Sitten olen monta kertaa miettinyt sitä, kun sanotaan, että seurakunta ei tunnu niin kuin kodilta, ei se tunnu lämpöiseltä, ja et sä niin kuin tunne kuulua sinne. Mutta mä voin sanoa, että mitä enemmän me ollaan siellä seurakunnassa niin kuin mukana, ja meitä nähdään siellä, ja meidät opitaan tuntemaan, ihan niin kuin on se kuka tahansa. Kyllä. Ja kun opitaan tuntemaan, niin siinä tulee ja syntyy näitä ystävyyssuhteita sitten ja sen myötä sitten kaikki muu, mitä siinä seurakuntaelämässä on. Ja lopuksi sä oot osa sitä yhtä suurta perhettä sitten. Kyllä. Mun mielestä se on niin kuin valtavan hieno nähdä, että on niin kuin nähty se potentiaali ja se, että Jumala on uskonut samalla tavalla kuin kaikille muillekin ihmisille niin kuin Jumalan sanan ja opettamisen ja näitä eri virkoja, mitä Raamattu nimittää, niin vai kuinka? Joo, kyllä mä oon kanssa niin kuin nähnyt tämän sama asia jo vuosia sitten, että Jumala on kutsunut myöskin romaneita palvelemaan eri palvelustehtävissä. Seurakunnan tehtävä on, kaikesta huolimatta, vajavaisuudesta huolimatta, on se näky, että me voimme kasvaa yhteisestä uskosta. Me voimme veljinä ja siskoina seistä rinnakkain. Meidän yhteinen näky on taivas, jonne me yhdessä tehdään matkaa. Minulla on näky seurakunnasta, joka on särkyneiden majatalo. Minne saa tulla murheineen ihminen taakoitettu? Minulla on näky seurakunnasta, jossa Jumalan sana on auktoriteetti, jossa kukaan ei koe itseensä alemmaksi kuin toinen, jossa kaikille tilaa riittää, jossa kaikille paikkoja on. Mun näky on seurakunta, joka rakastaa Jeesusta, ja joka kilvoittelee siinä, että me voimme kunnioittaa toinen toisiamme. Minun näky on se, että seurakunta voisi olla terve. Ja näky on se, että seurakuntana eränä päivänä voitaisiin periä taivasten valtakuntaa. Näky on se, että koko matka perille asti täytyy kulkea.
Ei uupua saa kesken matkaa, kun taivas vielä meitä odottaa. Mä toivon, että me eräänä päivänä vielä voimme kokea sen, että joku puhuu, oli viljon aikainen herätys. Me muistellaan paljon, on kuunnellut paljon Niilo Ylivainion herätyksestä. Vielä voi tulla Matti Halkolan herätys tänne kylään. Me voimme tulla vielä kokea se, että Jeesus Kristus voi tulla meidän kaikkien keskelle ja se herätys alkaa tästä tilanteesta. Me voimme vielä nähdä se, kuinka Jumalan pyhähengen näky saa virittää uudelleen ja alkaa tulemaan ihmiset on etupenkkiin. Me pidetään täällä, tai te pidätte kokouksia, yksi ovesta tulee syntisiä sisälle ja langeneita ja luopioita, että onko tämä se paikka, jossa Jeesuksen veri vieläkin pyyhkii synnit pois. Tie on Jeesus Kristus, mutta se voi olla jollekin vaikea tie löytäminen. Siksi siihen tarvitaan Jumalan pyhähengen viisautta, taidollisuutta ja sitä oikeaa väylää, että Jumala sanoo kyösti, tässä on tie. Ja kun Jumala lähtee viemään, niin tiedättekö, ne yliluonnot väistyy itsestään pois. Meidän ei tarvitse pitää siitä huolta, voiko tulla veljellä on vähän tuo puvun takki on erilainen kuin minulla. Kyllä Jumala karsii ne pois, ne asiat, mitkä Jumalalle ei ole suosiota. Pieni kevennys tähän loppuun, sit sen jälkeen mä lopetan. Erässä paikassa, tää on aika raaka tapahtuma, erässä paikassa oli telttakokous ja sinne tulee mies, joka oli 3 päivää ollut uskossa ja hänellä oli lävistyksiä naamassa valtavasti ja pitkä takki päällä, mutta hän oli uudesti syntynyt Jumalan lapsi. Ja niin tulee mies, jota vastaa sanoo, että kuule, sun täytyy mennä Jumalan kanssa neuvotteluun, että sä et saa toisissa pukeissa tulla tänne meidän seurakunnan keskelle. Se on kielletty. Et mene Jumalasi eteen ja rukoile, että Jumala kertoo sulle, minkälaisissa pukeissa meidän seurakuntaa tullaan. Niin veli menee ja rukoilee, ja niin hän tulee sitten seuraavan kerran takaisin Jumalan palvelukseen samoissa vaatteissa. Niin tämä mies kävelee häntä vastaan ja sanoo, etkö sinä tehnyt närkästynä sen, mitä minä käskin sinun tehdä? Kyllä tein. Rukoilin Jumalaa. No vastasiko hän? Kyllä vastasi. No mitä sinä kysyit? Minä kysyin, minkälaiset vaatteet tuossa seurakunnassa pitää olla. Niin Jumala sanoi, jaa, en yhtään tiedä, kun en ole koskaan käynyt siellä. Joskus me olemme tällaisia ihmisiä, me rakennamme omat alttarit, jossa välttämättä Jumalan tuli ei palaa enää. Joskus on näkökyky ollut siellä ristillä, mutta on käännetty hetkeksi päätä pois. Ja niin on tullut se tilanne, että meidän lihallinen elämä on lähtenyt johtamaan. Täällä kuningas ja kirjassa sanotaan 18 ja jakeet 30, ja siihen me lopetetaan ja rukoillaan. Kuulekaa tarkkaan. He tulivat yhdessä ja kokosivat alttarin. Siellä ei ollut Viljo tai vanhemmistoveli yksistään, vaan siellä tuli pyhäkoulutätit, siellä tuli paimenet, siellä tuli vanhemmistoveljet, evankelistat, riviuskovaiset. He kaikki toivat kortensa kekoon ja yhdessä rakentivat alttarin. Ja silloin se tuli se tilanne. Tämä on tänä päivänä mun ajatukset, olen purkanut teille. Ja Jumala vaikuttakoo läsnäolonsa kautta tahtomista ja tekemistä itse kunkin elämässä. Aamen. Saanhan Herra kanssa olla, saanhan Herra voiman sulla. Tuli semmoinen kysymys mieleen, että taikka tässä on pohtinut, että onkohan ketään semmoista, joka on ollut niinku perustamassa niinku paikallisseurakuntaa ihan vaikka Suomessa taikka? No mä ainakin niinku yhden tiedän varmaksi, että on ollut perustamassa Keuruun helluntai-seurakuntaa semmoinen kuin Vilju Mäntyniemi. Jaa. Ollut oikein semmoinen herätyssaarnaaja siellä Keski-Suomen alueella ja perustanut sitten. Ollut mukana ollut, siinä. Siis hän on ollut ihan perustaja tälle Keuruun helluntai-seurakunnalle. Ja mä uskon, että on varmaan ainakin ollut jollain tapaa mukana, jos ei nyt ihan perustajana, mutta jollain tapaa järjestelemässä näitä perustettavia seurakuntia. Ja jostain olen kuullut myöskin sen, että myöskin Kauhajoella
on ollut romani nainen ollut alun perin niin kuin rakennushuoneen hankkeessa hankkimassa rahoitusta rukoushuoneen rakentamiselle. Joo, joo, kyllä. No joo, romani lähetystyötä tänä päivänä tehdään, voisi sanoa, vähän Euroopassa, että se on laajentunut Itä-Euroopasta koko Eurooppaan. Mm. Ja jos muistelen tässä, niin jo 70-luvun alussa on niin kuin tehty lähetystyötä Venäjälle. Siinä muun muassa aloitti Hekkalan Veikko, joka kävi edesmennyt Armas Baltzar Savonlinnasta ja Sami Haakerte, vai Sami Valentini, kun hän oli, niin tekivät Venäjälle tämmöisiä lyhytmuotoisia lähetystyömatkoja, ja sieltä se sitten laajeni, ja Intiassa Tino Varjola perheineen oli muistaakseni 7 vuotta lähetystyössä. Joo. Ja kehitysyhteistyössä, ja Ukrainassa tällä hetkellä on Hekkalan Veikko puolisonsa Kirsin kanssa. Joo. Tekevät siellä romanikylissä työtä, ja Bulgariassa Seppo Lindgren. Joo. Ja Ruotsissa tällainen kuin Alec Lindgren teki Romaniaan, vuosikymmeniä on tehnyt lähetystyötä. Nyt on sitten vähän jäänyt pois siitä, ja joo, se on jäänyt nuoremmille se työ. Joo. Eikö tuota Mikkelistä ole se Pauli? Pauli Plomerus joo, teki myös Romaniaan jonkun verran sitä lähetystyötä. Ja meillä on silleen tällä hetkellä Itä-Euroopan romani lähetystyön koordinaattorina Kaustisilta Janne Harjukoski, joka koordinoi tätä romanilähetystyötä Itä-Eurooppaan, ja eri aktioryhmiä sitten lähetetään eri puolille. Ja sitten niin on hienoa nähdä se, että tätä lähetystyötä romaneiden parissa ei tee ainoastaan romanit, vaan meillä on ihan valtaväestöstä lähettäjä kentällä. Joo. Esimerkiksi Unkarissa Pirjo-Riitta ja Arne Törmäset ovat siellä olleet jo pitkä aikaa kentällä, ja Jyrki Palmi oli muun muassa on ollut, ja Klaus Korhonen edelleenkin siellä tekee sitten romanien romaneiden parissa työtä, että Jumala on niin kuin nostanut työntekijöitä. Kyllä, ja sytyttänyt ja antanut näkyä. Joo, ja kun mainitsit tuossa Puolan, niin täytyy vielä mainita sellainen henkilö kuin Timo Pulkkinen, joka aloitti valtaväestön edustajana niin romaneiden parissa Puolassa. Niin, semmoisessa kylässä kuin Saflarin kylä. Joo. Tuli tuossa mieleen, pakko mainita mitä silloin joskus pienempänä aina kuulin, että lähetysmatkoja, niin oli edes mennyt Franz Kröstrand, teki tuon Espanjaa mun mielestä. Jonkinmoisia, mä en sitten muista, oliko ne asuiko ne siellä vai oliko ne tämmöisiä lyhkäisiä aktiomatkoja. Ja eikös Jani Lindrussikin ollut johonkin ulkomailla pastorina? Joo. Oliko se niin kuin lähetystyötä täällä sitten? No kyllä, se niin kuin varmaan oli turistityötä Espanjana Fuengirolassa, turistikirkossa, mutta siellä oli sitten lähetystyössä ihan Kyösti ja Natasa Plomerus, että he olivat sitten pisemmänkin aikaa siellä Espanjassa nuorena romaniperheenä, mikä oli valtava hieno asia. Sitten on ollut paljon muitakin, jotka on ollut lähetystyöstä. Kaikkia tässä en muista, mutta nyt esimerkiksi nousee Urpo ja Miranta Vuolasranta, jotka olivat Virossa lähetystyössä jonkun aikaa. Yksi juttu vielä, niin eikö aika erikoinen juttu, että Kauhajoella on yksi romaani pariskunta, joka tekee muslimien parissa lähetystyötä. No joo, kuulin. Se on aika vähän niin kuin yhtäkkiä tuntuu erikoiselta. Joo, ja eikö he nyt just lähteneet sitten, tai heidät lähetettiin lähetystyöhön sinne Onko se Turkkiin? Turkkiin, joo. Se on aika mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista, joo. Sillä tavalla, että yhtäkkiä, No, Jumala on ihmeellinen. Mutta Jumala kutsuu. Niin, eikä se katso sitten. Ja että mikä on niinku mun mielestä hienoa, että niinku romani pariskunta lähtee ja koko romani perhe niinku lähtee sinne lähetystyöhön. Ja tässä niinku tullaankin tähän naisten rooliin sitten tässä koko hengellisessä työssä. Mm. Että kyllä naisilla, romani naisilla on ollut suuri osuus ensinnäkin olla tukemassa miehiä täällä kentällä, puolisoitaan täällä kentällä ja evankeliumin työssä. Ja sitten se, että onhan meillä ollut edelleenkin romanitaustaisia naisia evankelistana. No. Esimerkiksi Vuokko Nyman vuosikymmeniä oli ja on edelleenkin evankelistana. Ja tällä hetkellä nuorista naisista niin Katja Lindeman, Tampereen Saalemin evankelista.
kyllä niin kuin, ja lähetystyössä ja näissä kotilähetystyössä täällä Suomessa, niin tämä naisen rooli vaan niin kuin, koko ajan nousee ja se tarve on niin kuin, suuri. Ja sitten se on niin kuin, valtava hienoa se, että tehdään niin kuin, yhdessä pariskuntana tätä työtä, että kun tarvitaan toinen toisiamme tässä työssä. Kyllä. Meneeköhän? Mikä on Pyhän Hengen kaikista tärkein tehtävä tässä maailman kaikkeudessa? Kun tämä Jumalan henki on kerta liikkunut kaiken yllä kaiken aikaa. Niin Uudessa testamentissa tämä tulee vastaan meille Johanneksen evankeliumissa sen 16. luvussa. Siellä nimittäin sanotaan tällä tavalla, että tämä Pyhä Henki osoittaa ihmiselle synnin, vanhurskauden ja tuomion. Ja nyt Jumalan henki haluaa puolustaa meitä sillä, että me tekisimme Jumalan tahdon, että me noudattaisi omaa tahtoamme, vaan Jumalan tahto voisi tapahtua Pyhän Hengen voiman kautta meidän elämässämme niin, että tämä puolustaja, joka puolustaa meitä meidän omilta ajatuksiltamme, haluaa varjella meidät synniltä ja niiden seurauksilta, ettei me lankeaisi, niin meidän täytyy ymmärtää, että tämä puolustaja puolustaa meitä vain siihen saakka, kun me annamme hänelle luvan. Ja kun Pyhän Hengestä on meillä tänä päivänä tämmöinen ymmärrys, että Pyhä Henki kun tulee, tai kun meillä on hyviä kokouksia, niin Pyhä Henki on meillä muka sellainen väline, että me voimme käskeä häntä, me voimme ikään kuin komentaa häntä, me voimme ikään kuin sanoa, että jee Jumalan henki sitä ja tätä, Jumalan henki me kaipaamme nähdä ihmeitä ja tunnustekoja. Jumalan henki ei ensisijaisesti tullut ihmeitä ja tunnustekoja varten, vaan Jumalan henki tuli todistamaan evankeliumin voiman.